Sitten on se kaikkea hauska, se renkaanvaihto. Niin, niin. Niin, siinä varikolla. Joo. Mistä niillä on kirkkaa paljon? Kaatui se vielä toiset valot. Joo. Tää on vähän nyt kuumeen, alkaa joo, nehän ei saa ajaa sit tonnella ajovalolla mahdollista. Metsässä ne ajaa näillä kirkkaa. Ei ole vielä kaikkea. Kirkastu.
Oh, my God.
Mm-hmm.